Moikka moi! Minä olen Lorulotta ja se on muuten ihan totta. Usein mä tykkään Loruilla, mutta tänään taas satuhetkessä satuillaan. Tänään meillä onkin Hans-Kristen Andersenin pieni tulitikku tyttö. Onko tuttu tarina? No, nyt alkaa. Oli hirveän kylmä. Pyrytti ja ilta alkoi pimetä. Olikin vuoden viimeinen ilta, uuden vuoden aatto. Tässä kylmässä ja pimeässä asteli katua pieni köyhä tyttö avopäin ja paljain jaloin. Totta puhuen, hänellä oli ollut tohvelit jalassa kotoa lähtiessään, mutta mitä se oli hyödyttänyt? Hirveän isot tohvelit, joita hänen äitinsä oli pitänyt viimeksi, niin isot ne olivat olleet ja ne olivat pienokaisilta pudonneet hänen rientäessään kadun poikki, juuri kun kahdet vaunut kiitivätkin hirmuvauhtia ohitse. Toista tohvelia hän ei lainkaan löytänyt, ja toisen muuan poika sieppasi mennessään. Hän ilkkui käyttävänsä sitä kehtona, kun hän itse kerran saisi lapsia. Niin tallusti nyt pikkutyttö paljain pienin jaloin, jotka punottivat ja sinertivät kylmästä. Vanhassa esiliinassa hänellä oli kasa tikkuja ja yhtä tikku hän piti kädessään. Koko päivänä ei ollut kukaan ostanut häneltä, kukaan ei ollut antanut hänelle penniäkään nälissään ja palellen. Hän kulki masentuneen näköisenä pikku raukkaa. Lumihiutalet putoilivat hänen pitkiin keltaisiin hiuksiinsa, jotka sievinä kiharoina peittivät hänen niskansa, mutta tätä somuttako hän olisi ajatellut. Kaikista ikkunoista näkyi loistavia kynttilöitä ja kadulle saakka tunkeutui ihana hanhenpaistin tuoksu. Olihan uuden vuoden aatto. Kas, sitä hän ajatteli. Syrjäiseen loukkoon, missä toisen talon nurkka ulkoni pitemmälle katuun kuin toisen, hän kyyristyi sinne istumaan. Pienet jalkansa hän koukisti alleen, mutta vilu vaan yltyi. Kotiin menoa hän ei uskaltanut ajatellakaan, kun ei ollut saanut kaupaksi tikkuja eikä ansannut penniäkään. Isä olisi lyönyt häntä ja kylmäkin oli kotona, sillä heillä oli suojanansa perkkä katto, jonka alla viima vinkui, vaikka suurimpia rakoja oli tukittu olilla ja rievuilla. Hänen kätösensä olivat pakkasen kohmeesta aivan turrat. Oi miten hyvä, pieni tulitikku tekisikään. Kumpa hän uskaltaisi irroittaa yhden kimpusta ja raapaista siihen seinästä tulen sormiensa lämmikkeeksi. Hän veti yhden. Rits, miten se rätisi ja miten se paloi. Siinä oli lämmin kirkas liekki kuin pieni kynttilä, kun hän suojasi sitä kädellään. Kummallinen kynttilä. Pikkutytöstä tuntui, kun hän olisi istunut suuren kirkkailla messinkipalloilla ja messinkikuvuilla kaunistetun rautakakluunin ääressä. Tuli paloi niin hyväilevästi. Se lämmitti niin suloisesti. Ei, mitä nyt? Tyttönen oli juuri ojentamassa jalkansa lämmittäkseen niitäkin, kun liekki sammui. Kakluuni hävisi ja hän istui palaneen tulitikun tynkä hyppysissään. Hän raapaisi uuden. Oi se paloi ja se loisti. Ja kun sen valo osui kiviseinään, tämä muuttui läpinäkyväksi kuin harso. Hän näki suoraan huoneeseen, missä hohtava valkoiselle liinalle oli katettu juhlapöytä hienoinen posliineineen, luumuilla ja omenilla hanhen paisteineen. Ja mikä suuremmoisinta, hanhi hyppäsi vadilta, tapersi lattialle veitsiä haarukka selässään. Se tuli ihan suoraan köyhää tyttöä kohti. Mutta Silloin tulitikku sammui ja tyttö näki vain paksun, kylmän kiviseinän. Hän sytytti jälleen tikun. Nyt hän istui mitä kauneimman joulukuusen luona. Se oli suurempi ja kuin kuusi, jonka hän oli viime jouluna nähnyt rikkaan kauppian kodin lasiovesta. Tuhansia kynttilöitä paloi sen vihreillä oksilla ja kirjavat kuvat, jommoisilla näyteikkunoitakin koristellaan, katselivat häneen. Pionokainen ojensi molemmat kätensä sinne. Samassa tulitikku sammui. Lukemattomat kynttilät kohosivat aina vain ylemmäksi. Ne olivat hänestä enää vain kirkkaita tähtiä. Yksi niistä lensi piirtäen pitkän tulijuovan taivaalle. Nyt joku kuolee, virkkoi pienokainen. Sinä hänen vanha isoäitinsä, ainoa maailmassa, joka hänellä oli ollut hyvä, vain ja jo, oli sanonut, kun tähti lentää, niin liitelee jonkun sielun Jumalan luokse. Hän raapaisi taas tulitikulla seinä ja sen ympärille syttyi valokehä, jonka keskellä vanha isoäiti oli niin kirkkaana ja niin loistavana, niin lempeänä ja armaana. Oi, isoäiti, pienokainen huusi, ota minut mukaasi. Tiedän, että sinä häviät, kun tulitikku sammuu, häviät kuin lämmin uuni, ihana hanhenpaisti ja suuri onnentuoja ja joulukuusi. Hän raapaisi kiireesti kaikki kimpussa olevat tikut palamaan. Hän ei halunnut luopua isoäidistä. Tikkuihin puhkesi sellainen kirkkaus, että se voitti päivänkin valon. Isoäiti ei ollut koskaan ennen näyttänyt niin kauniilta, niin suurelta. Hän nosti pikkutytön käsivarrelleen ja he liitivät kirkkauden riemussa korkeammalle ja korkeammalle. Siellä ei tuntunut vilu, ei nälkä eikä tuska. He olivat päässeet taivaaseen. Mutta talon vieressä loukossa kyyrötti aamu varhaisella pakkasessa pieni tyttö punaposkisena, suuhymyssä, kuolleena, kuolejaksi paleutuneena vanha vuoden viimeisenä iltana. Uuden vuoden sarastus valaisi pienen ruumiin, joka istui tulitikut kädessään, yksi tikkukimppu melkein kokonaan loppuun palaneena. Hän oli koettanut lämmitellä, sanottiin, mutta kukaan ei tietänyt, mitä ihanaa hän oli nähnyt, missä loistossa hän isoäitinsä kanssa oli päässyt uuden vuoden iloon. Sempi tunen se. Voi että, melkoinen tarina tuli tytöstä. Onneksi meillä on sen kaikilla lämmin koti ja hyvä olla, eikö vaan? Hei, valtavan suuret kiitokset noista hienoista kuvista, mitä olitte piirtäneet tänne meille. Ihan valtava hienoja jokainen. Kiitos. Ja taas niitä saa piirtää ja lähettää tämän alla olevan linkin kautta meille tänne. Eli keskiviikkoilta on mennessä, kun piirtää ja lähettää sen kuvan, niin silloin se ehtii seuraavaan satuun mukaan ihan varmasti. Eli seuraavana satuna meillä on vanha englantilainen satu, pullapoika. Pullapoika. Millainen poika se semmonen on? No se kuullaan ensi viikolla. Moikka, moi!